Vastaa oikein tai kärsi! Ensimmäinen kysymys. Kuka on maailman suosituin TikTokkaaja? Mr. Bean. Mr. Bean. Charlie. Hei, se... Kevin. Charlie. Kiitos Katja. Toinen kysymys. Minkä maalainen on Lionel Messi? Argentiina. Seuraava kysymys. Missä kuussa on mun synttäri? Elokuussa. Väärin. Lokakuussa. Ei, se on katokuussa. Kesäkuussa. Lokakuussa. Se just sanoi sen. Mikä on Karvisen koirakaverin nimi? Osku. Peli päättyy 3-1. Yes. No tulee sattuu, mä tiedän, että sattuu. Tästä on oin jälki. Mitä seuraavaksi?